lähti koko homma siitä, että joskus 15-vuotiaana näki näitä Joni Tammelan videoita ja siitä se kipinä sitten lähti. Päätin, että joskus sittenkin haluan samalla lailla ajella ja on niin hauska näköistä touhua. Haastavinta on se, että tarvitaan vähän kylmäpäisyyttä tuohon hommaan ja ettei heti luovuta. Tosiaan monta on sellaista kuskia ollut, että kaatuilee vähän niin heti, että en vedä enää ikinä. Ja siinä vaan mielenkiintoa pitää olla niin hommaan. Häntäluu varmaan murtunut ja sitten kaikki paikat on ollut auki ja ei siinä sen kummempaa. Meno jatkuu. Heti kun sain mopo joskus 90 vanhana pihamopolla, tuli leikittyä kaikkia keulumisia sun muita ja tällaista, mitä sillä vaan pystyi tekemään, että tuli niin räisettä. Tää olis kiva päästä ilman jotakin keikkoja ja tällaista. Mikä olis mukava, kun tulis jotakin muitakin reenaamaan innostuslajista ja stuntridingia, niin pieni laji tällä hetkellä Suomessa, että eihän noita nyt oo kuin kourallinen noita kuskeja. Pitäis saada vähän lisää porukkaa. Ei oo aina mukava yksin aina reenailla. Kehitystä tulee paljon enemmän kuin eilen monta ihmistä samaan.